Tänään ollaankin täällä Tampereen jäähallilla. Olikohan tää muuten Suomen ensimmäinen betonista rakennettu jäähalli? Niin mä vähän muistelen, mä olen täällä taas mopoilemassa ja olipahan muuten vähän sateinen aamu. Mutta tulipahan sitten testattua sekin, että pärjääkö tällä vesisateessa. Ja yöllähän oli muuten sitten vielä, ukkostakin. Oli oikein kunnon salamoita ja vettä tuli kunnolla. Ja en mä ongelmissa ollut silloinkaan, että hyvin tällä pärjättiin. Tossahan onkin hyvä kuvausalusta. Laittaisikohan kameran tohon noin ja tekis vaikka muutaman pyörähdykseen päivän valossa. Että sieltä kukaan tulee häiritsemään tätä kuvaussessiota. Ja varmaan tossa kohtaa, että tuuli ei vie tuota kameraa. No joo, ei siitä nyt sen enempää sitten. Kyllä mulla kuteet meni märäksi ja mä tunsin kuinka tuolla nivusissa niin alkoi jokin virtaamaan siellä. Kyllä mulla semmonen hyvä sadetakki on mihin piti muutama nappi laittaa. Mähän voisin näyttää sitä. Ihan hyvä takki. Ei siinä mitään vikaa, kyllä se hyvin piti vettä. Tämmönen sadettakki, tääkin ihan roskiksesta löydetty. Tuohon mä laitoin tuon valkoinen nappi, sen minkä mä olen vaihtanut tähän. Tämmönen vihreä, tossa noin. Toi piti vaan vaihtaa, mitään muuta vikaa. Tää on varmaan vuodesta 2001 lähtien palvellut mua. Siinä ei ole mitään moitittavaa. Sen kun laittaa päälle, niin ainakin takki pysyy melko kuivana. Takki pysyy melko kuivana tuolla kun menee. Ja noi napithan ei paljon maksa. Mutta kyllä kastu vähän housut. Mulla oli pitkät kalsaritkin, nekin oli ihan märät. Märät piti heti vaihtaa perille päästyä. Jopa rahousiahan kannattaa aina pitää matkassa mukana, ei siinä mitään. Kyllä tuota täytyy vaan kiinalaisia mopojen tekijöitä kunnioittaa, kun siellä ei nämä muuten olisi näin halpoja nämä mopot, kun jos ei siellä niin varmaan minkään näköistä tietoa olet millään työjohdolla ja tehtaanjohtajilla tämmöisestä kuin ROHS-standardista, joka määrittelee justiin, että elektroniikka teollisuudessa ei käytettäisi mitään haitallisia aineita ja oltaisiin huolellinen, ettei ne joudu luontoon ne kaikki raskasmetallit. Et justhan oli uutisissa sitä, että kuinka Kiinassa on lyijymyrkytyksiä tullut ihmisille, kun siellä on tehdas alkanut syytämään kaikkea mahdollista luontoa ja ihmiset on siitä sairastunut ja osiltain me saadaan syyttää näitä länsimaisia ihmisiä, koska meillähän on isot tehtaat ja nehän on mennyt just Kiinaan ja tuonne Aasiaan halpatyövoiman perässä, kun siellä on niin halvat työkustannukset. Mutta täytyy pitää hyvä huoli näistä, kun ajattelee, että tähänkin mopon tekemiseen on muutama kiinalainen henki ehkä tarvittu. Se on ihan karmeeta. Mä kyllä osaltaan itse olen sitten myös edesauttanut sitä, että siellä Kiinassa sitten tapahtuu sellaista, kuin mä olen tämän ostanut. Pikkusen mua niin kuin harmittaa siinä suhteessa, mutta
olen kyllä tässä suhteessa voimaton. Ja toivottavasti minun näistä videoistani selviää sitten sekin, että kuinka siellä ihmiset joutuu tekemään pitkää päivää, pahimmassa tapauksessa jopa vaipat jalassa, kun ei ole mahdollisuus pitää minkäännäköistä keskeytystä siinä työssä. Täällähän muuten täällä Tampereen jäähalli takana, niin täällä on aina ollut aika hyviä roskislöytöjä. Täältä on löytynyt joskus niin pulloja, mitä on voinut viedä kauppaa. Ne on tosi usein ollut kyllä semmosia jotain vesipulloja, mitä ei voinut, epästandardin mukaisia pulloja, mitä ei ole voinut tuonne kauppaan palauttaa. Mulla on käynyt mielessä, kun ne on ihan sama mallisia, että jos niihin lätkis vaan man-koodit kylkeen, niin mitähän siitä sitten tulisi? Menisikö ne koneesta läpi? Siinä on jollain hajonnut, mutta ämyri on tuossa kaiutin. No on sekin, ei josko ollut hirveän pitkä matka tännekään roskikselle sitä kiikuttaa. Onkohan siinä joku soittanut vähän musiikkia kovaa ja sitten on ämyri hajonnut. Katsotaan, mitä täältä löytyy. Onko täällä vielä niitä vesipulloja? Nyt onkin on tommoset synkät pilvet. Nyt on kyllä mua huomattavasti kivempi tämmöisellä puolipilvisellä ilmalla mopoilla, kun ei halua, että pöksyt kastuu taas. Otetaan tää sähköt poissa mopo jalalle. Tässä on tämmönen pienempi jalka, mitä voi käyttää pienemmissä pysähdyksissä, ja sitten on, löytyy tuolta tämmönen isompi jalka, mitä laitetaan sitten täällä. Ei kai täällä nyt saakutti vaan ruostumaan jo tää mopo, kun tää on vähän vesisateessa ollut. Jos tää on vähän täytyy kiilotella näköjään, jos toi kromaus ei ole kauhean vahva. Katsotaan, onks täällä niitä pulloja, mitä voisi vielä ajatella. Tää on kyllä ihan pahvia tämä. Pahvijuttu ja tämä. Jos ei täällä ole mitään ollut kilpailuja tai treenejä, niin... Herkule, täältähän löytyy ihan hyvä soitin. Tästä muuten on olemassa parempikin versio, nimittäin tästä on olemassa semmonen versio, missä on synteettisellä virittimellä varustettu, mutta tässä on kyllä ihan hyvä ääni, mä tiedän kokemuksesta. Noi kaiuttimet näyttää ihan samalta. Onks tässä on vielä tää batterikotelokin tallessa. No enpä tiennyt tänne kurkistaessa, että tästähän tulee sitten elektroniikkavideo. Mitäs muuta täältä löytyy? Siellä on jonkun tavarat tyhjennetty. Tääkin on ihan käyttämätön. Ei näitä paljon ole käyty. Tää voisi viedä vaikka talon grillauspaikalle. Mä oon sinne muutaman makkaranpaistotikun vienyt. Ja tässähän tämmösetkin. Iso haarukka. Ja noi vois ottaa talteen ja viedä sinne. Täällä on jotain kenkiä täällä. Mutta enpä tosiaan, onko täällä SD-korttia vaikka jotain? Kuka ne SD-kortti olisi ihan kiva? Ihan kiva, jos täällä tätä elektroniikkaa on enemmänkin. Mut koskaan, tossa on joku putkipommi ihan selvästi. Joku on yrittänyt putkipommia tehdä, mut ei koskaan tiedä kyllä mitä niinku löytyy. Kyllä toi tätä kyllä talteen. Toivottavasti se mahtuu tonne tavaratilaan. Täytyy jaloissa viedä. Toivottavasti ei vaan ala satamaan nyt, että ettei vehkeet kastu. Justiin löydettyjä vehkeitä.